Hyvää sunnuntaista huomenta. Aurinko paistelee. Täydellinen pyöräilyvloggailusää tänään. Että Tapio teen kyytiin vaan tervetuloa tänne Suomen syksyyn. Nappularengaskausi on korkattu käyntiin. Kahtokaa vaikka. Ajetaan tuohon puiston penkin reunaan ja kahtellaan vähän tätä setupia. Mitään isompaa pyörälenkkiä, varmaan 10 kilometriä pitempää, ei tälle sunnuntaille ole luvassa. Eilen lauantaina on ollut tämmönen huoltopäivä. Ja on pistetty tuommoiset, sanotaan, talvi- ja lumi yhteen sopivat gravel-tyyppiset kyklocrossirenkaat tuohon. Siinä on itse pillari ja siinä on sitten hieman kuvioidummat renkaat. Pure Grip Compound Continental Race King CX 35 milliä leviät. Takana on samanlainen. Tuossa kun ensimmäiset 100 metrit äsken polkasin, voin heti sanoa, että tuntuma niissä on paljon vakaampi tämmöisellä puistokrevelillä verrattuna noihin katorskiineihin. Jossa ei niissäkään kyllä mitään vikkaa, erinomaiset ovat. Mulle käy molemmat, mutta alkaa vaan tässä olehen tähän aikaan vuodesta realismia se, että tästä ei paljon enää ajokelit ja sääolosuhteet helpota. Näillä on vedetty lumeellakin tuossa viime maaliskuussa. Sanotaan, että semmoista erillistä ralekkisesonkia, semmoisen alku- ja päätepistettä varsinaisesti ole enää olemassakaan, vaan rengastus vaihtelee kuukauden mukaan. Niin kauan kun valo saa riittää, niin lähdetään polkea ja katsotaan vähän keltaisia lehtiä. Kyllähän nämä heti vois peksailla, että heittämällä ovat hittaammat kuin maantiesliksit katorskiinit. Vaan kyllä nämä on tasaisemmat kyytit, nämä renkaat alla. Paljon kuitenkin ajelen tämän tyyppisiä teitä pitkin, jota juuri kuvassa näit. Siinä asennellessa eilen aamupäivällä meni rehellisesti sanottuna kyllä muutama tunti, kun rupesi vähän hinkailemaan likaisia paikkoja tästä pyörästä puhtaaksi ja muuten, vaikka renkaanvaihto oli vaan tähtäimessä niin sanotusti etunenässä. Takakiekko meni ihan ok. Sitten kun pumppailin eturenkaan ilmaan täyteen, kuului pelkkää suhinaa. Oli tullut asennuksen yhteydessä reikä. Mutta kun etukiekko irti ja kumekset irti ja paikkaus puuhiin. Nyt siellä pyörii eturenkaan mukana muuan rengaspaikka. Sitten käydään ajamassa tämä polku. One-handed. Hehe. Jotain kiviä tällä polulla oli muutama. Hyvin alternatiivia urbaania graveliä. Mutta tällä tavoin kerätään vuoden hauskimpia kilometrejä.
tämä polku tästä pellon poikki. Se on sadeilman jäljiltä monasti hyvinkin liukas, mutainen, liejuinen. Aikaisemmin tuossa syksyllä vedin maantiesliksit ala tästäkin. Renkaat pyörivät tyhjiä kierroksia. Hyvin tämä kulkee, kattokaa. Talavi tässä menee hiihtolatu tämän koko pellon ympäri. En muista paljonko sille tulee tarkasti mittaa. Muutama vuosi takaperi oli kauhean kylmä. Mä pistin pyöräilykappeet päälle ja lähdin hiihtää. Suksia voideltu moneen vuoteen. Voin sanoa, että hyvin piti. Ei ollut kovin kauan enää kylmä. Höntsäilin tämän pellon tässä muutaman kerran ympäri. Viime talvena ei hiihtänyt kertaakaan. Sillä saattaa tietysti olla jotakin tekemistä asian kanssa, että kun Helsingissä alkoi parhaat hiihtokelit, niin mä keksin, että Ralehkista tulee kaikkien aikain talvipyörä. On muuten vähän routainen tämä polun pinta. Ai että tähän kyllä nappulakumekset puraisee hyvin. Vähän niin kuin uusi kesä olisi alkanut. Kiitos sopivien varustusten. Voimansiirtokin on putsattu ja rasvattu. Tuo kevein välitys sopii hyvin semmoisen erittäin kevyen sunnuntai-höntsän vispaamiseen, jolloin nopeus ei paljon nouse 15 kilometriä tunnissa yläpuolelle. Edelleenkin tuntuu, että paljon mieluummin mä herään sunnuntai-aamuna riittävää aikaista ja lähden poleksiin tänne rauhassa, kuin vispaisi kotona keittiössä harjoitusvastusta. Puolensa tietysti jokaisella niin sanotulla treenimetodilla. Hyvähän se on tässä vielä ennen puolta päivää tuolta lenkille lähtäkikö. Tänä aamuna heräsin tavanomaista aikaisemmin. Peräti on 4.30, kun oli eräs syy herätä siihen aikaan ja hoitaa eräs asia tuossa aamuhämärissä. Sitten nukkuin vähän aikaa, nousin vähän niin 10 ylös. Vähän lisää puuroa ja kahvia ja katsotaan hyvänä, kun aurinko paistelee pihalla. Nyt lähdetään ajamaan. Pitempää ihmistä saattaisi jo vähän jännittää. Se on vissiin tuo Siian syyskutu nyt menneillään. Vai eikä ne muuloi kudekkaako syksyllä? En minä tiedä, korjakkaa jos se on väärässä. Tuolla on kuitenkin haavien kanssa iso määrä ihmisiä huiskii. Pikkusen tässä, mitähän 100 metriä tästä vesiputtoukselta tonne vanhan kaupunginlahdelle päin. Itse hain lohikalat pakaste altaasta tuossa vähän aikaa sitten, mutta onnea Siian lippuamiseen. Mä en tiedä tarinaa, että Kalajoella on joskus 40-luvulla vähän luvatta siikaa lipottu ja kuulemma poliisia jostu karkuun. Iso siika saappaan sisässä piilossa. Tiedä, onko totta? Ois pitänyt tässä käydä kahtelemassa, kun tuossa
Menneinä viikkoina sateeli aika rankasti. Nytkin ylisee ihan voimalla. Komia kuuhunta ja humina käy. Yö pakkasta täällä on ollut. Jäätä mukavasti tuossa sillan pinnassa. Pitääpä lähteä nyt ihan kattoo, saako ne kallaa tuolta. Ois kyllä pikkusen vuosikymmenen jekku. Niin siistikin tonne haavin kanssa heiluun. Heiluis kauan ja sitten tekisi joku semmosen silmänkääntötempun. Ei noussut siikaa, mutta nousi ottaa vähän makosampaa evästä. Pannaani. No niin, bon appetit. Yhtään kallaa en ole vielä nähnyt kenenkään nostavan. Nyt tuolla yhdellä vähän heilahti haavi siihen malliin. Käänsin kameraa sinne päin, niin viedä mitä? Tyhjä haavi. Perhovehkeet. Mikäpä ettei. Erityisen kaunis tuo keltaoranssi koivu tuossa vastakkaisella rannalla. Vaikka ei aurinko enää niin lämmittäskään. Tässä auringon valossa on kuitenkin hyvä todeta tämmöisiä tosiasioita, että asentajan taidosta huolimatta renkaat pyörii suoraan, ilmat pysyy sisällä. Ja sitten, että edelleenkin ennakko-olettamus pitää paikkaansa. Ralehki on vähän stabiilimpi fillari, kun siinä on tämmöiset kyklocrossityyppiset graveli yhteensopivat rengakset alla. Näillä mennään tällä hetkellä. Niin kauan kun aurinko paistaa, niin täällä jotain näkee. Ruskan värit vielä hetken eroittuvat kauniina. Espoo 200 se alle puoli vuotta, jos se järjestetään samaan aikaan kuin tänä vuonna. Saa nähdä, ollaanko siellä vai mikä on oma henkilökohtainen ensi vuoden brevettiaikataulu. Tänä vuonna tähän asti 4 virallista ja sitten jokigravel, tämmönen oma toimi brevetin tapainen. Lähempänä 300 kilometriä jo sinä päivänä päästiin. Vaan mitä sitä vielä liikaa ensi vuoden reveteistä. Tänään asiat hyvin, niin silloin on hyvä. Bannaanit syöty ja kympinlenkki takana. Joku kerta pitää laittaa Ortliipin seatbacki tonne taakke. Sinne sitten vähän koivuklapeja. Selkärippuu. Makkarapaketti tuolta pakastimesta kotua. Sulahan lenkin ajaksi. Sitten jossain sopivassa urbaanissa nuotiopaikassa pienet tulekset pystyyn. Pitämään huolta tuosta rasva- ja nitriitiä, suolan ja punaisen lihan saannista. Noniin. Nyt on sitten kammenkierrokset veivattu, sanomiset sanottu. Pyöräily-vlog-episodi täällä myöhäissyksyn auringonpaisteessa alkaa tulemaan täyteen mittaansa. Ja ennen kuin saksin tämän filmin poikki, niin hyvä ystäväni, kiitän sinua
tämän pyöräilyvideon tekeleen kahtomisesta. Iloa ja rauhaa sinun päivääsi. Takkuu varmasti me nähdään seuraavalla kerralla jossakin joskus pyöräilyaiheisten videon tekeleiden merkeissä. Kiitos kun olit tällä kertaa mukana. Heippa!